Tämäkin asia on sellainen, että onko kuinka monella lapsella siinä samassa taloudessa haasteita ja ongelmia, tutkimusta ja hoitojaksoja vaativia asioita tai kuntoutustoimia. Koska sitten tämä oikea-aikaisen hoidon saaminen, aina hoitoihin lähteminen ja vieminen on pois sieltä vanhemman työajasta, koska ne on työpäivän aikana tapahtuvia asioita yleensäkin. Ja sitten tämä työajan menetys on sellainen, jonka monesti joutuu tehdä takaisin työpaikalle, taikka sitten ottaa vuosilomapäivistä tai neuvotella muuten joustoina. Ja sitten vaikka jos ajatellaan, että näitä vaikeampia syöpiä, jotka tahtoo olla sitten myös lapsilla tosi pitkäkestoisia ja hankalia hoitaa, niin se kysyy todella paljon vanhemmaltakin omaa jaksamista ja sitten se, että pystyykö jäädä omaishoitajaksi omalle lapselleen ja haluaisiko sinne kuitenkin yhteensovittaa sitten myös sitä työssäkäymistä sen oman jaksamisen tueksi, koska jos olet pelkästään vaikka omaishoitajana omalle lapselle, ensinnäkin siinä tulee sitten se taloudellisen huolen paine myös sinne ja sitten sen vastuun kantaminen on 24/7 kokoaikaista työtä ja se, että siihen tulisi saada kyllä sitten jotain apua ja tukea sinne siihen kokonaiseen jaksamiseen.